Mä olen Leena Repokari, yksi lastenpsykiatria ylilääkäri. Ja mä oon Maria Alström, lastensuojelupalveluiden päällikkö Espoosta. Sihteerinä meillä on ollut ensimmäisellä kerralla Päivi Petrelius ja toisesta kerrasta eteenpäin toivon mukaan sitten Johanna Hedman, joka on Vantaalla kehittämissosiaalityöntekijä. On oikeasti aika hienoa, että on nyt tämä kohta, missä me katsotaan vähän yhteen, että missä mennään. Että on mun mielestä hienosti me on käsitelty samoja asioita ja päästy eteenpäin. Itse ehkä ajattelen, että kaikista isoin juttu, että me saadaan tämä muutos eteenpäin, on se, että me ajatellaan ihan joka iikka uudella tavalla ja mietitään, että miten me liitytään siihen prosessiin. Tuossa perhekuntoutusesityksessä oli mun mielestä se idea, eli tavallaan niin kuin aika hienosti kiteytetty. Eli me kaikki olemme yhdessä kuntouttamassa perheitä. Ja me liitytään siihen jollain lailla. Ja perheiden arki on se juttu, mihin myös se työskentely tavallaan sen arjen parantamiseen liittyy. Siinä on niin kuin oikeasti se koko perusperiaate, mikä tässä uudistuksessa on taustalla. Meidän ryhmän työskentely on ollut tosi, miten mä sanoisin, liikkuvaa. Meillä on jäsenet vähän vaihtunut, mutta yhtä kaikki kyllä me ollaan menty eteenpäin. Ihan valmista meillä ei vielä ole, mutta tässä nyt kuitenkin tämänhetkisiä ajatuksia. Eli meidän ryhmän tehtävä olisi antaa visio siitä, miten palvelut tulevaisuudessa organisoituisi niin, että ne olisi laadukkaita ja niitä saisi yhdenvertaisesti ympäri maata ja että ne olisi asiakaslähtöisiä. Horisontaalisesti ja vertikaalisesti integroituneita. Meidän olisi tarkoitus varmistaa tai antaa visio siitä, miten nopeasti ja sujuvasti päästäisiin siihen arvioon, että mitä tarvitaan. Sen lisäksi niin kuin resurssien määrä on kuitenkin rajallinen, että miten ne palvelut kohdentuisi oikein ja voimavarat olisi hyvässä käytössä. Ja sitten, että kun erityispalveluita tarvitaan, niin tavallaan miten niitä kohdennettaisiin yhdenvertaisesti ja yhteneväisesti yhtenäisillä toimintamalleilla ympäri maan. Joo, ja nyt me ollaan nyt yritetty visualisoida tätä. Siis tämähän nyt on erityispalvelut tietyllä tavalla linkkaa näihin kaikkiin palveluihin. Kiitos. Ja sen takia me nyt otetaan tähän mukaan ikään kuin tämä koko kokonaisuus tähän kuvioon. Tämä ei ole mikään niin kuin ehdotus eikä mitään sellaista. Tämä on vaan niin kuin meidän yksi tämmöinen työväline, millä me on yritetty hahmottaa tätä meidän kokonaisuutta. Eli tässä nyt ensimmäiseksi näkyy nämä ikään kuin kolmiot, missä on tavallaan niin kuin, ikään kuin jotakin organisaatiota. Kun meillä varmasti tulee tulevaisuudessakin olemaan jotakin organisaatioita, jotka tuottaa näitä palveluita. Niin tässä nyt on vaan koottu niitä organisaatioita ikään kuin jonkinlaisiksi kokonaisuuksiksi. Tuolla ylhäällä on nimenomaan nämä niin kuin vaativat lastensuojelulaitokset, yliopistotasoiset palvelut. Tuossa alhaalla sitten näkyy perhekeskukset ja toisaalta neuvola, koulu, terveydenhuolto, oppilas, opiskelijahuolto. Ja sitten tuossa keskellä tämmöinen, jonka pitäisi olla vastaus ikään kuin tähän lasten perusterveydenhuoltoon, mikä ei varmaan ole mitenkään selvää, että miten se ikään kuin järjestetään, eikä mikään näistä ole. Ja nämä varmasti tulevat olemaan eri maakunnissa erilaisia, että meillä on hirveän eri kokoisia systeemejä, että jossakin maakunnassa on niin kuin kaksi työntekijää perustasolla kaiken kaikkiaan lapsille, ja jossakin Helsinki-seudulla niin yksittäinen neuvola on valtavan suuri. Eli tämä ei ole nyt. Irrottakaa ikään kuin ajatukset, että tämä olisi jokin ehdotus palveluiden organisoimiseksi. Tämä on vaan niin kuin yritys hahmottaa niin kuin tätä, että miten organisaatiot, palvelut ja tasot ikään kuin liikkuu keskenään. Ja tuohon seuraavaan kuvaan nyt sitten on tavallaan niin kuin tämä, että miten nämä erilaiset ikään kuin palvelut sitten siellä sijaitsisivat. Eli että täällä nimenomaan perustasolla siellä keskeistä on nimenomaan se sellainen niin kuin pitkäkestoinen arjen tuki, nimenomaan tämä tämmöinen ikään kuin perheiden hyvinvoinnin turvaaminen, tietynlainen jo, niin kuin ehkä kanssakulkeminen ja suhteen luominen siihen paljon palveluita tarvitsevaan perheeseen esimerkiksi, ja jonka päälle sitten voidaan tuottaa toisenlaisia niin kuin eriytyneempiä palveluita, jotka sitten kohdentuu johonkin täsmällisesti määritettyihin ongelmiin ja asioihin.
samaten jo niin kuin esimerkiksi koulun tai päiväkodin interventiot, vaikka jotkut tämmöiset yhteisölliset koulussa toteutettavat asiat, joilla lapsille opetetaan niin kuin tunnesäätelytaitoja tai muuta sellaista, niin ne on sitä, joka kulkee täällä ikään kuin perustasolla tai niin kuin pääasiassa siellä. Ja sitten tuossa on tämä niin kuin suuri pallukka, joka on nimenomaan sitten tällaista niin kuin avotoimintana toteutettavaa erilaista, sekä niin kuin jos ajatellaan erityispalveluiden näkökulmasta, niin siellä on lastenpsykiatrian palveluita, siellä on erikoissairaanhoidon somatiikan palveluita, siellä on vammaishuollon palveluita, siellä on lastensuojelun palveluita. Ja ne nyt tuossa ikään kuin, että ne asuvat suurelta osin täällä, niin kuin taas niin kuin riippuu paikkakunnasta, että vaikkapa Helsingissä ne asuu suurta osin tällä hetkellä yliopistosairaalassa, en tiedä missä ne jatkossa on, mutta niitä on sekä terveydenhuollon että sosiaalitoimen palveluissa, mutta että ne liippaa jokaista kerrosta tässä ikään kuin. Ja sitten on nämä erityisosaamisen keskukset ja lasten niin kuin laitoshoito sekä somaattinen että psykiatrinen että lastensuojelun laitoshoito, joka on sitten ikään kuin asustaa tuolla hyvinkin keskitetysti. Ja sitten nämä viivat tässä nyt yrittää kuvata sitä, että miten nämä ikään kuin erityistason palvelut tuossa välissä, että erityisesti tuonne niin kuin ikään kuin perustasolle päin, niin tuon viivan tulisi olla hyvin tuommoinen ikään kuin sorminen. Eli siinä on tämmöisiä ulokkeita ja lahdelmia, jotka niin kuin eri tavoin tulevat mukaan näihin erilaisiin organisaatioihin. Se voi olla jossakin tapauksessa konsultointia, jossakin tapauksessa yhdessä tekemistä, jossakin tapauksessa sitä, että erityispalvelun ihminen todellakin istuu jossakin, niin kuin, että on yhtenä työntekijänä siellä joukossa, ehkä pysyvästikin. Joskus se on sitä, että se erityispalveluiden työntekijä tulee johonkin potilas- tai asiakasprosessiin mukaan joksikin aikaa. Eli siinä voi olla niin kuin hirveän monenlaista ratkaisua, ja meillä ei ole sitä, eikä siitä varmasti tule mitään universaalia tapaa tehdä. Mutta kaikissa palveluissa niin kuin keskeistä on se, että se asiantuntemus on riittävä nimenomaan siinä arvioinnissa, että kun lähdetään tekemään jotakin, niin se tehdään niin kuin tietopohjalta, että me ollaan määritetty se, että mihin tarpeeseen me jotakin tehdään ja mitä me sillä tavoitellaan. Ja sitten se, että silloin, et nyt täytyy taas muistaa, että meillä on hirveän erilaisia palveluntarvitsijoita. Meillä on niitä, jotka tarvitsevat vain jonkun tietyn jutun. Että kun lapsella on korvatulehdus, niin se tarvitsee siihen hoidon. Ja silloin ei välttämättä tarvita mitään muuta. Samaten voi olla, että joku lapsi tarvitsee, tai joku perhe tarvitsee vaikka uhmakkaan pikkulapsen kanssa lyhyen aikaa jonkun tämmöisen niin kuin vanhempain koulun, ja sitten ne pärjäävät sillä eteenpäin aivan loistavasti. Ja sitten on niitä perheitä, joissa se palvelutarve on monimuotoisempi, pitkäaikaisempi, ja silloin me tarvitaan joku tämmöinen nimenomaan siellä perustasolla jatkuvuutta ylläpitävä vastuutyöntekijä, vastuutyöpari, joka voi joko liittyä luonnollisesti sen perheen elämään, tai sitten se voidaan tuoda siihen jostakin vaikkapa sosiaalitoimen puolelta, mutta kuitenkin siten, että se on nimenomaan siellä mahdollisimman lähellä niitä perheen niin kuin arkitoimintoja. Ja sitten, jos ajatellaan erityistason palveluita, niin niiden pitäisi olla aika selkeästi määritettyjä ja kohdennettuja. Siellä on tietyt interventiot, joita tehdään, tietyt kriteerit, joilla niitä tuotetaan, ja kenelle niitä tuotetaan, koska ne on sitten kuitenkin kohtuullisen erityneitä palveluita, ne ei ole enää semmoista ikään kuin universaalia. Ja sitten, että kaikkeen mitä me teemme, pitää liittyä seuranta, pitää liittyä arviointi, pitää liittyä jonkinlainen mittaaminen, ja sitten, että jos toivottua tavoitetta ei saavuteta, niin me ei tehdä loputtomiin sitä samaa, vaan me muutetaan sitten toimintasuunnitelmaan. Ja sitten tietenkin kaikkeen tähän kuuluu se lapsen kuuleminen, perheen näkökulma ja tämä yleinen, mitä tässä on kaikissa esityksissä oikeastaan tuotu esiin. Eli se, joka on sitten ehkä sitä sellaista niin kuin arvomaailmaa, mikä pitää erityisesti johtamisen kautta tuoda tähän. Että se liittyy siihen visioon, että minkälaisia palveluita me haluamme tuottaa. Se, mitä me nyt sitten jatkossa pitäisi tehdä, me tänään aiotaan lähestyä tätä kysymystä niin kuin aika konkreettisesti, eli ihan tällaisen niin kuin keisin kautta, jolla me pyritään niin kuin hahmottamaan ikään kuin nimenomaan niitä palveluiden yhteensovittamisen ja palveluiden niin kuin oikea-aikaisen kehiin tuomisen ongelmia, että mitä ratkaisuvaihtoehtoja siihen olisi. Mutta että nimenomaan se, että millä tavalla näihin palveluihin ohjataan. Ja
mitä me mitataan. Ja kun tähän astihan me on mitattu pääasiassa ikään kuin toiminnan volyymiä ja katsottu sillä tavalla sitä, että kun tehdään paljon, niin se on ikään kuin hyvä, ja kun tehdään vähän, niin se on ikään kuin huono. Ja sehän ei aina ole näin. Me on pakko löytää jotakin mittareita, jotka mittaa nimenomaan sitä sen lapsen kautta perheen saaman palvelun laatua ja hyötyä. Ja se on, tämä mittariasia on tosi tärkeä, koska sitä tupataan saamaan, mitä mitataan. Ja kun puhutaan erityispalveluista, niin me puhutaan tosiaan aika eriytyneistä palveluista, aika täsmällisistä palveluista. Silloin meillä pitäisi olla sovittu interventiovalikko ja kriteerit niihin. Eli meillä on erilaisia, eri mittaisia ja eri intensiteettisiä palveluita, jotka sitten kohdistuu joko yksittäiseen lapseen, tai vanhempaan tai perheeseen. Ja sitten on nämä integraatioasiat, joihin meidän on pakko myös tässä ottaa kantaa nimenomaan tämän palveluiden organisoimisen ja johtamisen tiimoilta. Eli tässä me joudutaan tekemään nyt sitten varmasti, ei olla vielä kauheasti keskusteltu näiden horisontaalisen ja vertikaalisen integraation työryhmien kanssa, mutta meidän täytyy sitä tehdä, koska tätä me ei pystytä niin kuin ikään kuin yksin tässä ratkaisemaan. Mutta että me joudutaan miettimään juurikin sitä, että millä tavoin erityispalvelut tulevat täydentämään niitä niin kuin tavallaan semmoista niin kuin pitkän linjan perustason palveluita silloin, kun on näitä integroitujen palveluiden tarvetta, ja millä tavalla niitä palveluita silloin sitten niin kuin ohjataan ja johdetaan. Joo, siinäpä se oikeastaan oli. Haluatko sanoa vielä jotain? Niin, mä jotenkin ajattelin, että mä oon itse sellainen niin kuin räätälöinnin ihminen, ja mun mielestä näissä erityispalveluissa pitää mennä jotenkin sen kautta, että mennään sen perheen tarpeiden mukaan. Mutta mä oon tässä nyt tämän prosessin aikana tullut vakuuttuneemmaksi myös siitä, että meidän täytyy myös määritellä, mitä ne on, jotta niitä voidaan niinku räätälöidä yhteen. Että tavallaan pitää olla sillä lailla tietoinen toinen toistemme tekemisistä. Ja myös niinku mä haluan korostaa vielä tätä mittaamista, että me tehdään sitten oikeita asioita, että me tiedetään tietoisesti, että se menee siihen suuntaan, mikä on toivottu. Kiitos paljon.